sit ain syytä kuin ongella käy. On muassa suistimet, haavit ja täy. Ja lisänä liero, niin veike ja kiero. Mut kotiin tulet aivan kuin miero. Älä unohda avain, kuin ensi kerran meet. Ei airoja myöskään kuin niin usein teet. Ota koukkuja 2, vielä taskuusi 2. Jätä kotiin eukko ja lapsi. Jos järvellä sorsa yksikseen ui, se on raukkamaista ampua, eikö niin toi? Mut jos sulla on snaju ja hiukakin taju, niin sorsia näkyy kuin viidakos paju. Sä otat vaan mattis ja maistelet siin, siksi kun rallatikka manuhiit. Ja sitten kun alkaa näkyy päitä ja jalka, niin lasket sit sekaan kun rintamalla ylimalkaa. Akkakin sanoo kun käveli ja, et konstit on puolet niin myös juoksussa. Ken hiero, ken pahto, ken avukseen tahto, ain urheiluneuvoja me tahkoo. Minä on käyttänyt hierontaa ja yks pulloni joksenkin kuntoon mun saa. Sen tyhjennän huolel, se sopii näin nuorel ja hieron sitten sil kuorel. Oot järvellä keisari olevinas, kuin puksutat siel perämoottorillas. Kaik alla on armos, sä tunnet kyl arvos, mut kun puksutus lakkaa on kurkussa tarvos. En neuvoa voi muuta, kun veivaat sä vaan, ain silloin kun alat siel noituilemaan. Ja sit kun et jaksa, ota soutaja ja maksa, hän kyllä tietää mikä sellaisesta on taksa. Sä kehut myös pyssyys, jos tästäkin saa. Silmilleen jänis niin ain keikahtaa. Mut silloin kun sen näet, sun on pulloissa käet. Ja sitten sinä pelotat vielä kaikki väet. Mulla on keino, niin tepsii vaik millaisen sään. Ole toisella polvella sen hännän päällä. Ja voi joku lauta, jollei se auta, niin mene sit torille ja osta nauta. Jos sekään ei autapa pyssysi pois, sillä tokko sinust itseskään ampujaks pois. Mut jos nyt niin olis, et aika sellainen tulis, niin varmasti sanoisit, meni ohi että kolis.